että eihän se Liisa sitten mikä tonne radalle on. Ja sitten kun se Heika, ne saa lähteä täältä johonkin, sitten niin nää tulloo ja se kävelee tuolla tiellä ja näkyy, että tässä on poliisi. Tässä meni kiskoille erottamaan. Huomenta! Nyt laski pois päästä. Oltiin vähän voilottaa sua. Moi. Tarkenat se esille. Kyllä, moi. Aivan, te saatte mun kohta kyynelehtymään. Älä vielä. Pitäis panna oven kiinni. Ei kai. Joo. Siitä vaan. Täytyy opettajan päälle. Se saa korjata monet touhut. Ne vie kouluun. Joo, ja mykkypet. Joo. Ja se huutaa, joka pelkää. Äkkiä yritä! Onnistunut vaan ja joka... Minä ja tuota yritä. Pidetäänkö se ollenkaan? Kolme paulua. Risto, hei. Nyt olisi kännykkä. Mennään säästään lähtönä. Mulla on aina. Se autos siellä, se on kiinni. Mikä se Jarin numero? 888. Teillä on kännykän numero? Sitä en tiedä. Mikä isäs käsitellä?
Pesäpallopeleissä on tuttuja. Joo. Sano uudestaan. Voidaan nyt päättää, kun oli ilmaa. Eikö se haapea? Sitten vuoden. Eikö sitä tarvitse? Joo, se on vielä Saat mennä junaan ja saat valita paikan tuosta, mutta mieluummin etukäteen. Kunnia Kuja-Liisa. Ei saa ohittaa. Mihinkään mä tänne istun? Jos mä istun täällä. Vai pitääkö mun kesken? Istu nyt ensin vaikka siihen. Pidä se sitä. Tänne pankkiin. Saappäin, mutta tässä on helppoa mennä. Sen verran piti kiiruhtaa. Onnistui. Pisaako bensa? Ei tullut mittavinen vaunuun. Kyllä, tankattu. Tankki oli täynnä lähtiä. Kun tehdäänkö niin, että nostetaan tuo veturirampille toi noin? Joo. Kato kun Veturi kiskolle. Se saa olla tuohon mennä. Tätä nostaa. Nostetaan siitä. kato toi tulee sitten lastenvaunut tulee tuonne nukkumaan. Vaikuttaa niiltä. Meidän digihalli. On sekin siellä vaan. Mun äiti. Istu on paikalla. Epäselvää suunnasta. Terve. Me mennään näin päin. Tuu Tommi. Kiitos.
Matkaliput, olkaa hyvä. Oi, jäi kotia. Mistä se nyt on tehdään? Tää on jäniksiä on kulta. Joudutaanko poisko jo lippua? Heitätkö minä olen? Seinä suuri. Missä täällä on ravintelivaunu? Tässä näin. Justiin tässä. Mitä haluat? Vodka kolalla. Sekin kyllä järjestää. Ankriinkin ainakin. Aika kapea vesi, minkä yli sinne mennään. Kaikki hyvin kuin rahaa ja niin ei oteta lippuja verran. No niin, nyt sun pitää kuule mennä sinne, niin mä kuule annan sulle liput ja karamellit. Mihinkästi sä oot menossa? Häh? Niinkö? No niin, ole hyvä. Mä annan sulle karamellit ihan kohta ja ole hyvä. Me ollaan kuule Kurikassa. Me ollaan kuule ihan keskellä kaupunkia. Ole hyvä. Miten te saaneet karjan jakamia? Päivää. Matka. Niin. Mikäs se oli se matka? Heippa. Meillä Ei oo ikinä se hei, mistä me saadaan Haittaako tää mitään, mitä ovi on tällainen? Ei Joo, vaikka varten, kun ne juoksee, niin ovi rakentuu. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Ja ole hyvä. Niin. Joo. Päivä. Niin kahti ollaan menossa. Ole hyvä. Ja sun saa kyyti pois. Ja sitten. Tässä iso laukkua tämmöistä aikaa. Kiitos. Ole hyvä. Ja tuota kuule käskettiin tällainen, onko sulla syli valmiina? Onko sulla karkkipäivä tänään? Kyllä jos sä vahingossa sen lipun hukkaat, niin saat sä tämänkin vielä. Kiitos. Ja sun lippu oli? Niin sä keräät ne rahat? Niin. Mä tajun. Onko siellä yksi nuori mies sanonut, että maksetaan täällä vai? Taikku maksaa sen. Eikö Taikku maksaa ja kun me saatiin näin pääsee? Joo, aikuiset joo. Aikuiset joo. Joo. Kiitos.
ota ohittaa, kun raakasit edestäkin. Kaksi aikuista. Aha, nyt rupes kuulumaan. Puhelin toimii. Hyvää huomenta kaikille, joille en ole ehtinyt täällä puhua. Tämmönen varakapteeni Osmo Ylitalo. Ja tervetuloa tälle meidän reissulle. Tässä oli aluksi tietoa siitä, että täällä ei ole puhelistakaan, mutta kyllä se sitten löytyi. Me pysähdymme nyt. Nyt me olemme tässä Kauhajoen seutuvilla menossa ja pysähdymme ihan pikkusen ja perästä tuonne Teuvalle ja siellä on käyneet tutustumassa pikaisesti ihan nopeasti tuommoiseen sahalaitokseen. Tämä sahalaitos on Metsä-Botnian, sanoisiko semmoinen tytäryhtiö saha ja se sahaa vain määrän mittaista tukkia ja sieltä tulee vaan lautaa. Tämä saha toimii sellaisella melkein täysin tietokonepohjaisella toiminnalla. Tietokoneet ohjaa kaikkea lajittelua ja sahaa. Ja tämä saha terä ihmetytti meitä. Se on vain noin, kun me kävimme tässä ensimmäiselämässä Jorman ja Karin kanssa. Se on vain noin 30 senttimetriä halkaisijaltaan ja siinä on useampia teriä samassa akselissa ja näin pienellä siliterällä hommaa hoidetaan. Sitä terää ei ilmeisesti nähdä siellä ja siellä on aikamoinen meteli muutenkin, että siellä ei paljon keskustelemaan pystytä. Että se esittely mikä tapahtuu, niin se tapahtuu siinä pihalla ennen kuin mennään sinne sisään. Me kuljemme siellä toisen kerroksen tasolla semmoista pientä kapeaa käytävää, aidattua käytävää pitkin ja kaikille sitten vaan tässä vaiheessa on huomautus, että mihinkään paikkoihin ei pidä mennä koskemaan ja kurkottelemaan, ettei tapahdu mitään vahinkoja. Me kuljemme sen läpi ja siellä loppupäässä on sitten lajittelu, joka sekin menee tietokonepohjaisesti. Siellä on semmoiset valosilmät, jotka tunnistavat sitten lauteen vahvuuden ja niin poispäin ja lauteen laatu ja pakkausasema ja siinä käymme pikaisesti tutustumassa siihen ja sielläkin on luvattu pientä esittelyä sitten. Siitä pakkausasemasta ja ymmärtämään tämän päivän teknologiaa entistä paremmin ja varhaisemmassa vaiheessa. Että tällaisilla pohjilla me otetaan näitä oppeja. Istu siellä, äiti ottaa kuvan. Junalla siirrytään sitten taksista ja pysähdytään taksisten ala-asteen kohdalla ja sitten asemaa. Ja siellä ala-asteella on semmoinen normaali koululuokaltainen, siinä on lihapullia ja muusia ja tykötärpeineen. Ja kaikki ala-asteelta sitten tulee sitten tämmöisiä ohjelmamuutoksia, koska Metsä-Botnialle ei pystyneet, siirrytään sitten sille Daariin tutustumiseen, eli sinne laivalla 30 ryhmässä siirrytään sinne saareen ja siellä on vanha majakka ja vanha luotiasema, jossa myöskin koululaisryhmälle on tilattu esittely, eli sille ryhmälle, joka Mistäs Nalle on hypännyt kyytiin? Tässä kuljetuksessa on ollut myöskin semmoisia pieniä ongelmia, koska siihen laivaan, jolla mennään, niin siihen mahtuu vaan noin 30 Ootko sä nähnyt?
keskipainoista ihmistä. Ja siinä on alun perin suunniteltu 2 käynnillä, eli 3 käynnillä. Mutta katsotaan nyt, ehtiikö ehditäänkö me aikatauluun sisällyttää 4 kuljetusta. Mahdollisimman moni pääsee. Ne, jotka jää siitä linja-autolla ala-asteella pois, niin siitä osa, eli minä olen varannut sillä tavalla, että nämä pienet lapset ja äidit pääsivät niin paljon kuin siihen sopii niin kyydissä tämä Mitkän Lahden matkustamaan ensimmäisessä kuljetuksessa. Ja muut siirtyvät sitten junalla, niin Kalatalolla siellä on pientä kävelyä sitten siellä täällä. Ja siinäpä se pääpiirtein olisi sitten, että sieltä Kaalitalolla tullaan, niin me lähdemme matkalle. Ja se on noin 5-6 välillä. Varmaan lähentelee 6:30 se kello silloin. Yksi semmonen kohde jäi pois, mitä me alun perin käytiin jopa katsomassa. Eli tämä uusi, se on sillä tavalla suljettuna, lähes suljettuna, että siellä on vain pakolliset hoidetaan, että siellä ei ole mahdollisuus käydä varton sisälläkään. Voi siinä ulkona tietenkin käydä tutustumassa siihen. Eli pikapuoli saavutaan Teuvalle ja lähdetään tutustumaan sitten kahteen. Selkeä alle. Ei häkkiä katsomaan. Kunnolla niin on. Onko täällä ja sitten jäykkäinen. Ei kadu kattonutkaan sun päälle. Ottaako vähän sitä Jonnaa sylihin, niin mun on teistä kuvan. Eikä vähän kauan. Silloin me on liivettaan. Missä me ollaan nyt? Ollaan Teuvan asemalla. Teuvan asemalla. Mennään tuonne Metsä-Botnian sahalaitokseen vierailulle. Missä ei mennyt? Katsotaan siellä minkälainen äänestys on. Kuule tämä vanhus. Etelässä. Jaa, ne on Helsingistä. Hän sanoo muutaman sanan. Sahanhoitaja. Kyllä. Tarvii huutaa niin kovaa.